No niin, täällä taas Niksipate. Joo, tässä tämmönen taittopyörä Wolfkingi, sähkökäyttöinen ja ei mistään saa renkaita. Tai no, tietysti renkaita löytyy, mutta ei semmosia missä olisi vähän nappulaa ja nastoja. Ja kyllä on nyt kaikki paikat koluttu ja talvi olisi tulossa ja olisi tässä syksylläkin, jos vähän liukkaaks vetää, niin kyllä tää aika liukas on tuolla maastossa. Ei tällä vitti muuta kuin asfaltilla ajaa. Nyt on selvitetty varmaan viikkotolkulla ja käyty vaihtoehtoja läpi. Ja joka paikasta ei oota, ei edes ulkomailta. Että onko se tämän korona syy sitten, että ei oikein taho olla mitään tarjolla. Ja siksi on otettava kaikki konstit ja niksit käyttöön. Tässä nyt sitten tänään pitkien selvittelyjä, kaikkien soittelujen ja rassailujen jälkeen, niin löytyy semmoinen ratkaisu, että jos tosiaan omistat tämmöisen pyörän tai oot miettinyt hankkivas, niin tässäpä sulle näppärä vinkki. Tämmöinen Suomi Tyres, Suomi Tires, hienosti lausuttuna. Tämmöinen 24-tuumainen perinteinen Jopon rengas. Niin menee just niin napakasti tuohon päälle, että se on ihan niin kuin se olisi suunniteltu. Ja tämähän on niin kuin 20-tuumaisena ilmoitettu tämä alkuperäinen rengas. Tämä fättirengas, mutta se on 20 tuumaa tuonne ulkolaitaan, eli se pikkusen hämäs, kun mä tätä selvitin, ja siltikään ei muuta kuin vesiperää ja ei minkäännäköistä muuta kuin asfalttirengasta tarjolla. Ja siihen tulee samalla vähän niin kuin lisää heijastusta ja ei sen tarvitse ton rengaspinnan ton leveämpi olla talvella, kun ajella se riittää, että siinä on vähän nappulaa ja nastaa sitten, mikä pitää taas tulla jäällä. Siinä on teräsvaijeri kuitenkin tuossa renkaan reurassa. Se on niin napakka, että tosi tyhjäksi pitää ajaa ennen kuin se tuosta päältä lähtee irti. Kaksi kumia vastakkain kireille vedettynä, niin se on niin kuin sanot, että jo holtittomuutta, että sit on jo laiminlyönyt rengaspaineet, jos se tuosta irti lähtee. Tuollakin kovalla testillä kävi eri paineilla ja sitten erilaisilla maastolla hiekkaa ja kaiken maailman mutaa ja tuommoista lehtimaastoa, niin ei mitään ongelmaa ja tein vielä ihan vartavasti semmoisen testin ihan, että kovia jarrutuksia tuolla hiekalla ja asfaltilla ja maastossa, niin nämä tekstit on edelleen pysynyt samalla kohtaa ja niin kuin tostakin sen tuntee, niin on niin kuin aika holtitonta, jos se irti tuosta saa ajamalla nimittäin. Jos vaan paineet rengassa sisällä, niin silloin kaikki hyvin. Siinä semmoinen vinkki. Et kyllä täytyy sanoa, että nyt itsellä ainakin talvipyöräily tulee kanssa nyt tulevanakin talvena. Et edellisessä pyörässä mulla oli kyllä ihan semmoiset talvikelpoiset, mutta tällä ei nyt ihan hirveästi vitti ajaa, kun rengas on tämmöinen sliksi liekki kuvioinen. Että jos vaan oot aikomassa hankkia, niin siinäpä sulle niksi vitonen. Ja näitä nyt ainakin Motonetista löysin ja mikä tää nyt on, tossa on liput, laput, Suomi Tyres. Jos oikein varman päälle tarkkaa haluaa, niin siinä näkyy, eli se on 24-tuumainen. Otetaan se vähän tarkentaa tuohon. No tuossa näkyy, eli 24 tuumaa ja mikä tuossa on tuo teksti, se on 47-507, eli se on 47 on niin kuin se leveys ja 507 ulkohalkas ja se on just passeli tämän kanssa. Ei muuta kuin ilmat pois ja sitten mä käytin semmoista kiristysliinaa, ilmat pois ja sitten kiristysliinalla tai tuollaisella pienellä räikkäliinalla otin ton renkaan vaan silleen linttaa, että se meni melkein vanteen myyteen ja sitten keskitin sen tuohon ulkolaijalle, sitten ilmat siihen sisään. Tämmöisellä työkalulla, ihan vaan muovityökalulla sitten hain sen keskityksen paikalleen, lisäsin ilmaa, lisäsin pikkusen keskittämistä, niin hyvinkin matalalla paineella se rupesi pysymään siinä niin, että se on kuin täitervassa, että ei sitä irti sieltä saa. Ja sama sitten kun kesä tulee, niin riisuu pinnat vaan pois, niin siinä on sitten kahdet renkaat, eli ei tarvitse tehdä sen kummempia rengastöitä, ei tarvii irrottaa vanteelta, vaan muuta kuin pukee sen siihen päälle ja sehän on siinä ja pysyy. Tämmönen.